Arvaa mitä? No? Mulla meni pääsiäinen yhtä putken kuin Jeesuksella. Every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Satutko tietämään, että mulla on monenlaisia pikkukukkia? Mulla on monenlaisia pikkukukkia. Banaani on tosi hyvä. Ei jano. Se ei oo ylös, ei pysty. Oot sä menos duuniin? Ei pysty. Siivoisit joskus? Ei pysty. Mene käymään lääkärissä? Ei pysty. Murmurmusia, paapapullia, oh yeah! Murmurmusia, paapapullia. Hei Elli, oot sä maistanut näitä muumitikkareita? Joo, kuka nyt ei? Et oo voinut, mä keksin ne just äsken. Lähtisitkö silloin kanssani Prismaan? Sieltä ostaisimme Megaforce. Lumiukko tetäisiin kas, nyt leikin aika on. Hi, I am Karvapuusti. Tule teille ja kato munkaan kissavideoita, kissavideoita. Oi. Haista kusetuksen kaukaa niinku koira. 100 salamaa. Me kävellään vasten tuulta. Homo, tule alas sieltä. Jaa, mitä sanoit? Sanoin, että tule alas, niin me vedetään sua lättyyn. Ai saatana! Arvaa mitä? Niin. Mä sain eilen iPhone 6 Plusan. Oh my gosh, onko se aito? Ei, se on feikki.